Aurinkoista päivää. Mä oon Reinolan Sanni Remaksilta ja tällä kertaa ollaan täällä Marttilan alueella Sastamalan keskustan tuntumassa. Päättyvän tien perällä Nahkurin kadulla ollaan. Tämmönen yksitasoinen 76 rakennettu omakotitalo tuli juuri listoille. Se mikä tässä on huikea bonus on se, että tuossa on tonttimaata ostettavissa vierestä aivan, jos haluat isomman pihapiirin itsellesi. Purkataan tästä nämä terassin kautta ja mennään tuonne sisälle sitten, mitä sieltä löytyy. No niin, sisälläkin on jonkinnäköistä remonttia tehty, aika paljonkin kaikkea, mutta vielä löytyy semmoisia alkuperäisiäkin osioita. Siinä on tosiaan ensimmäisenä iso makuuhuone oikealla, kun tullaan sisään. Sitten on tämä pesuhuone. Täällä on retroa, mutta iso tila. Ja toinen WC löytyy myös täältä, että tästä pystyy toteuttaa vaikka minkälaista spa-osastoa. Saunan puoli on remontoitu kyllä. Ja se mikä täällä on huomionarvosta, niin täällä on 2000-luvun alussa käyttövesiputket on kaikki uusittu pintaan ja sitten pari vuotta sitten on lämmitysputket uusittu. Erillinen WC löytyy siitä. Sitten päästään tilavaan keittiöön. Tämä on 2000-luvun alkupuolella remontoitu. Mukavasti on kaappi- ja laskutilaa täällä. Öljylämmitys löytyy. Sen lisänä on ilmalämpöpumppu sitten myös, joka myös sitten viilennyksen tuo kesäaikaan. Tilava iso olohuone ja sitten löytyy kaksi makuuhuonetta tuolta vierekkäin. Sitten täällä on kiva bonus vieläkin, eli 13 neliöinen tilava varastohuone tai sitten sopii esimerkiksi työtilaksi tai teinille tai anopille oma soppi. Eikö se ole aika kiva kokonaisuus, ei muuta kuin sopimaan omaa esittelyaikaa.